Joo, 13. huhtikuuta 2026 niin uimahalliin tullessa aika kerran eläessäni kävi näin, että kun poistuin parkkiruudusta katsoen, että jäänyt valot päälle. Niin perkele näissä on näitä helvetin kylttejä. 3 tuntia moottoriajoneuvo, moottoripyöräkuvia ja muuta. Niin aurinko paistoi niin kivasti silmään, että tuossa tuli päähän tommonen melkein sormen mittainen. En tiedä näkyykö tästä, mutta uimahallissa näki tossa, että siihen tuli kunnon vekki. Niin sanotusti. Vähän oli iho rikki, kirveli uidessa. 900 metriä tuli uitua tasan tuntiin, että saattoi olla joku sekunti sinne tai tänne, mutta eli tämmöiseen kylttiin verin tähän pääni kun poistuin. Tuo saatana tömps. Eli täällä voisi niinku Tampereen kaupunki katsoa, että kun näissä on näitä parkkiruutu tämmöisiä kylttejä, niin mitä helvettiä nämä tekee näin saatana matalalla, että tämmöiseen vedä pääs. Nämä nyt voisi olla vähän ylempänä. Tästä palautetta vähän Tampereen kaupungin idioottimaisille parkkiruutu. Eihän toi on jumalauta tosta toi alin reuna, niin tähän mä oon 176 kun kävin tässä terveystalolla, että 2 senttiä on mennyt mies kasaan 40 vuodessa. Tuohon pamahtaa. Niin 3/3 ikäluokasta on pitempiä. Niin miten helvetissä näin matalalla pidetään tämmöiset ruudut? Tässä palautetta Tampereen kaupungille. Ollaan yhteyksissä Seppo Lehto eduskuntavaaliehdokas sinivalkoisen taivaan alla. Se on moro.